Moro! Puffilla käyty tänään. Kävin ostamassa tuommoisen. Sitten ostin siihen tyhjän säiliön ja atopään. Elikkä tässä oli vaihtoehtona ostaa näitä säiliöitä, missä on atopää, ja sitten ostaa tommonen tyhjä säiliö, mihin saa vaihdettua atopäät. Niin aukastaanpa tämä ja katsotaan mitä se on syönyt. Elikkä body, laturikäyttöohjeet, kaulanauha. Ja katsotaanpa, minä en muista paljonko tämä maksoi tämä body. Tässä on 800 milliamperitunnin akku, 38 ja 40. Sitten oli tuo tyhjä säiliö oli 6 euroa ja vastus 5. Semmoista laitetaan. Niin, no otetaan tuo body pois tuolta kuitenkin. Ja minäpä laitan tänne vähän nestettä. Tuonne muutama tippa. Menikö ne 6 tippaa? Ja sitten säiliö täyteen. Jep. Oho. Meni vähän turhan täyteen. Tuli. No. Housuihin. Tähän tässä on 0,7 oominen messivastus. Elikkä tässä nyt on se säiliö, mikä pitäisi vaihtaa kokonaan, mutta tämä on sitten tyhjä säiliö, missä ei ole vastusta. Ja siihen ei tarvi ostaa kuin nämä vastukset vaan sitten. Ja menttistähän mulla täällä on. Joo, kyllä se kastuu tarpeeksi tuo ato. Aika löysä imune on MTL. Se on molemmilla puolilla on ilmareijät. Jokkelapa mä laitan tuon toisen tukkoon. No nyt on parempi Jaa, siihen syttyy valotko höyryä. Joo. Pystyy tällä vetämään sen suoraan keuhkoonkin. On vaan vähän tiukka ja nuo MTL-menttiksen nikotin, onko mulla 8 vai 10, niin on aika paljon suusta keuhkoa ja on 20-pinnasena aika raikas tämä menttiskin suoraan keuhkoon. No, mukava oloinen vehe. Ja tosiaan kaulanauha. Saakohan tätä mahtumaan tuohon? No näköjään se menee. Pysyy mukana. Joo.
Kyllä minä voin tätä suositella, jos podilaitetta haluaa. Kyllä tästä paremmin makua saa mitä MTL Puseedista MTL tankissa. Joo, ehdottomasti. Suosittelen, jos haluaa podia. Joko ensimmäiseksi vehkeeksi tai sitten vaan kiinnostaa tämmönen pikkuvehe, niin suosittelen. Ei tosiaan ei ollut paha hintainen, alle 40. Tämä podi. Jep. Semmosta tällä kertaa. Palataanpa asiaan.